Arvon naiset ja herrat, minä olen pelannut tällaista peliä kuin Medal of Honor, Allied Assault. Ja nyt minä näytän teille, minkä takia Hitscan viholliset ovat ihan Tuolla on kaksi äijää puskien takana, ja... Missä? Niin, jep, ei näy mitään. Tuolla on sniperi. Elikkä mulla on kolme jätkää, mitä mä en näe. Ja mun pitäisi päästä semmoiseen paikkaan, että mä näen ne. Mä en oikein tästä nyt pysty. Ei näy poikia niin sanotusti. Tuolla ne on kummakki. Niin, nyt mä lähden tästä näin. Ai. Siitä tulee ensimmäinen. Ai. Missä on toinen? Au. Vittu, näytä naam. No niin. Ihanaa. Uudestaan. Ai. Tuuppa sieltä nyt. No voi... Missä se on? Ei herran vitun kyrpä! Olin kiven takana piilossa. Nyt mennään. Vittu. Siitä. Missä se on? Kuoliks? No eipä kuollu! Anteeks? Kyllä se on kuule sillä lailla. Haista sinä vittu. Shoes! I need new shoes! What are those? Pitä! Voi jumalau! Mitä vittua tää tänään? Noniin! Onneks tää rähtää joka kerta kun muhu osuu joku pyrkälä! Tää peli vikkoo minun. Okei, rynnäkköö. Ei nyt jumalauta, antakaa mulle armoo! Saatana! Siinä olet! Yks. Au. Kaks. Kuoliko se? Au. Hyvä näyttää, että mä ampusin itteni koko ajan. Ei nyt jumaa! Miks se tuossa? No niinpä niin. Don't you fear. Tactical lähestymistapa is here. Kuolkaa kaikki. Niin no. Tolleen näin. Los! Oh! Oh yeah, take that boy! Oh! Snell! Tää meni paremmin! Missä se radio? Give me the 4A radio! Need the radio now! Oh, 4! Oh, they're my friends! Ah, hello there! Mikä sun nimi on? Whoa! I would never see that one coming! Mitä vittua tuota tapahtuu? Ui! I killed Superman! Welcome to Somme! Vai mikä se oli se? Tää on väärä World War. Oh! Mä tulin hakee mun mafiavelat. Oi, vitsi! Ai! Surprise! Run and Gunner. Hei, mä osun selän takana, hyvä mies. Ei tässä oo mitään hätää. Mitä onko sielläkin vihollisia? Miks sä tähtäät sun kaveria? Eiks toi ollut friendi? No ei näköjään. Oh snap, my friend is die! Ei ollutkaan, sä pärjäsit, hyvä. Missä se radiomasto on? Onpa liukas pyllykö, ei pysy pytyyn päälle. No niin. Älä nyt tuu, saakeli! Pitäisikö sitä ottaa Thompsonia? Ei kyllä me vetää Hardcore Leagues. The pimp hand demands slapping. Now where's the goddamn AA truck? Oh fuck! Hieno binoculars. Flip. Roger, target acquired.
Aijee. Sanois muuta, pommia niskaa, poikaa! Aika paljon kävelyä kyllä. Nyt näyttää pahalta tää niitä. Wow! Häh? Eihän sen äsken ollu edes ketään tuolla. Tulta ja tulikiveä tappuraa. No niin. Tiliteo hetki on koittanut. Mitäs meillä täällä? Siamilaiset kolmoset. Ai ja Ubermensch, meppä nyt. No niin. I can see I am not blind. I've played these types of games before. They're quite predictable, yes. No. Herra haukan siellä. Herra haukan silmä siellä Thompsonilla räpyyttä. Ei tarvitse auttaa. Monta näitä tulee. Maailman kovimmalla tää pitu. Oliks se siinä? Kiitos kaunis. Aha. Come get me, you get a damn Nazi son of a bitch! Mihin se meni? Mä en haluaisi nyt hitskännääntyä pistolilla päälle. Javol. Kuoliks se? Apparently yes. Ah! Lataapa mä. Tää meni nyt ihan miten... Olispa tässä pelissä sprintti. Kiitos. Ah! Ah! Pireintä huul. Take points. I'm right behind you. What do you look like a point taker to you? God damn. Man, the AA gun! Oh, it's fucked! No, don't listen to me. Tuko tällä saatana nallipyssillä muuta kuin kutiita noita säksäläisiä? Siitä sait vähän burstia, boy. Tuo toimiva tankki. Voiko sitä käyttää? Voi herranen aika. Missä on mun Panzerstreck? Missä välissä mä tämmösen osaan? Tuo on tuolla. Au. Nice. Panzerkeck. Mikä sä oot? Vihui. Oh! Onko ne omia? On omia. Ne on baarit. Sergeant Harrison, Pathfinders, 101st. Good to meet you, Sergeant. I'm Ramsey, 2nd Ranger. Oliks tää sitten kans jenki? You boys seen any strange looking rocket launchers around here? Yes, sir. Just down the road away. Mikä on se? What do these weapons look like? Well, sir, we didn't exactly see them. On. We just heard like them from nay, nay. Take point on what? I didn't listen because I'm American. Eikö jäbät oli tällä montussa piilossa? Ootte, että aito Amerikalainen tulee hoitaa hommakko. Pireintä hull. Ja pialle. Näin! Mistä se on? Oi tuolta. Where's my... Aha. Te pojat tajua, että siellä on justi MGC joku nazi. Pitää ampuu sen, kun se pääsee. Missä nyt juokset? Hallo? Wow! Who's shooting? Who are you? Where are you? Who are you?
Talk to me. Oh fuck! Se on toinen! Se on puskassa! Puskassa varleen natsi! Vai oliko? Ei no, missä ne on? Selältäkaira. 100 Nazi scalps! Osuuko? Ah! Niin se meni! You think you pulled the fast one on me? Well, guess what, bitch? I'm gonna pull a fast one on you! Oh yeah! Whoa, shit! Älä sä nyt sillä lelulla leikikö. Minä näytän. Enpä vittu näytä. Nyt mä näytän. Missä? Tää on huono paikka, tää paikka. Ei jumalauta, lisää tulee! Mulla ei oo suojaa! Totta, ei ota tommonen! Siellä se menee, siellä se menee! Ampukaa! Tää on pikkupoika karkkikaupassa. Ammu se! Kuoliko tuo? Tulta monille! Vittu yhtään hitskennejä enää. Mulla on yksi HP. Onko meillä lääkintämiestä tässä yksikössä? Voi helvetti! The finesse on this guy! Aha, siellä ei oo enää HP:ta, kiitos. HP:ta, please. Onko teillä HP:ta? Give me something to drink. Fuck! Mitä sä ammut maata? Anteeks. Mitä täällä tapahtuu? Pelottaa liikkua. Onko täällä HP:ta missään? Menkää, suojelkaa! Mä oon tehnyt kaiken taas tänään teille. Mä oon toisen maailmansodan räiskintäpeli... Tää vitu päähahmo. Mä joudun tekeen kaiken yksin. Oh, jee. Yeah. Ai että. Teki tennaria heppi heppiä etten paremmin sinä. Aivan lisää. Ihanaa. Tähän aikaan ei ollut vielä videopeleissä keksitty käsiä. Okei, okei. Tää on mitään hienoa vai onks vaan tämmönen kylä pahana. Wow! Wow! Snell! Kumpi? Mikä näistä on vittu? Who's the Nazi? Well, this is fun. And now for something completely different. Meitsi Finglissi on kyllä aivan järkyttävää. Mä pahoittelen. Mä vaan seuraan niin paljon. Oi, ei kaikkee! Enkkua, että se vaan jää! Se oli huono. Vuoden huonoin! Siinä oli parempi. Mikäs siellä vilaa? Hyvä, että kävely eteen. Tiimi toimii ja saadaan palautetta. Kop kop. Mitä? There are a lot of Nazis in this corner, mate! Don't help me, mate! Missä mun... Mulla on loppunut kaikki mun... Sanat. Hei hätää, mulla on Barry. Toni. Oi vittu, kun on kombat. Nyt on aivan liian kombat. Ai! Ottakaas, kun minä tuun tällä amerikkalaisella biistillä piällä. Rynnäköön! Kuoliko se? Rynnäköön! Rynnäköön! Jaa, hyvin menee. Mutta menkö? Aaaa! MG! Kas tää? Hehehe. Voi vittu! No scope. No scope. Kuoliks? Ei nyt jumala! No niin. Stealth is optional in this mission. Mitä te jo räiskitte täällä?
Ahaa. Talo vaan menee rikki. Nyt loppu mano. Elämä on julmaa. Ah! Ah! Talossa on semivaarallinen kansallissosialisti! Ihan. Aaaa! Miten mä nyt vittu, ei mulla nyt riitä panokset. Give me some ammo, you useless fucks. Mitä mä nyt teen? Aha. You're up for a surprise! Ah! Aha! Tule vain, tule vain. No niin, no. No mutta niin, no. No niin, mun kaverit on kuollu. All my friends dead! All my friends dead! I have no more bullets! In my pants trick. Fuck! Onks teillä panoksi? Siinähän niitä on! Missä se on se äijä? Miks mä otin nää? Tuuppa nyt tänne. Aha! Kuka sanoi, että what the... Au! Tää mä nyt eliminoi, että tää tankkerikin tossa käy oikeesti huonosti. You have been terminated! You have been terminated! Aha! You have been terminated! Wow! Pistol whip a punk. Pistol whip a punk. Hei hei, mikä juttu täällä nyt on? Who are you? Where you going? Mikä sä oot? Sä oot joku nazi officer. Hieno piilo sulla siellä. Voi jumalauta! Onko se seinä välissä? You've been terminated! Fuck. Ottakaas hetki, mä terminoin sut. Oliks se oma? Se loh! Mun omaa puolella. No voi nyt herra jumala, kun teitä on joka päivälle yksi. Ai jaa, sorry. I'm so sorry about that, man. It was not my intentions, man. Ei. Schnell! Se on varmaan yks aina taas. You'll be terminated! Saisinko mä apua? Voisinko mä saaja? Vittu... Oikeesti. Ai. I see you. Nusko! Oh no! My life! Ei siellä varmaan enää vihollisia, hehe. Otetaan näin. Bomb rush the room! Älkää tulko perään! It's time to slap a bitch! God damn! Get on my level! Sama homma, mullakin loppupanokset. Vai loppuko? Vai loppuko? Vai loppuko? You've been terminated! Onks sä mun puolella? Että... Täällä mä olen. Täällä mä olen, kato. Welcome to the house of fun. Now you come of age. Ape. They never knew what him. Täällä on vielä yksi. Nein! Tuukko. Mä tuun sinne. I got a trick up my sleeve. Another trick for you. Wow, you're in the bush, mate. Stop camping, mate. Täällä on joku toinen päin.